Pesonen. Mm-hmm. Kerro taas siitä, kun katosin. Et sinä ole kadonnut, sinähän istut siinä. No niin, niin, mutta siitä kun olin pieni ja katosin. Kissa. Se olen minä. Vanha ukko. Se olet sinä. Ja me ollaan ystäviä. Eikö sinun olisi aika oppia puhumaan? Sanon viiru. Viiru. Kissan viikset ja kattia kanssa. Olen ja vapaa viirukissa. Pesosen kissana hyvä on olla.